Jotenka me otettiin Bentleyn kaikki säästöt ja ostettiin tää Windows 95 pyörittävä valtametallilla ja sillä me haettiin Wikileaksin avulla tietoja eräästä Joseph Dimitristä. Se on tässä. Nuorena hän myi tauluja rikkaille ja vei vuokrarahat köyhiltä. Sitä ennen hän maalasi rumia kuvia itsestään. Luultavastikin se rumuus ja se itsekeskeisyys olivat syitä, miksi kukaan ei ostanut niitä tauluja. Lopulta häntä heitettiin tomaatilla päähän ja hänestä tuli hullu. Sitten hän alkoi väärentää tauluja, laittoi ruman päästänsä niihin kaikkiin. Ihmiset olivat oikeasti niin vitun tyhmiä, että ostivat niitä. Sitten hän sai omistuksensa strippiklubin, jossa myydään fosforilla terästettyä pimeässä loistavaa kaljaa. Siellä on paljon hikisiä miehiä, kuten tämä tässä, ja paskaa musiikkia, mutta silti ihmiset tulevat sinne aina vain uudestaan, luultavastikin addiktoituneena Dimitrin fosforikaljaan. Se kuitenkin tuottaa niin hyvin, että hänestä on tullut todella rikas, ja me meiltään ryöstää häneltä ne kaikki rahat, jotta me voidaan ostaa Bentleyin tietokone takaisin ja vihdoinkin pelata MV3. Miksi sä nyt yhtäkkiä tollain pakenit? Mä näin, mitä sä teit läppärillä. Se oli Matka TV ja mä pelasin vielä peli, jossa piti ravistaa kapulaa, että se tyyppi juoksee. Mut Sä katsoit mua takapäin, totta kai se näytti oudolta. Entä se kun sä... Löin kapulalla jalkaa ja huusin kivusta. Mä taidan vaan lähteä sen ekan tehtävän luo. Okei, sun pitää nyt kääntää 3 antennia, mä voin häksätä Dimitrin Facebook-profiili. Miten mä sen muka teen? Sun pitää ajaa 4-algoritmijärjestelmän protokollan kautta ja siirtää ohjelma JR8E-kansioon. Mä kysyn uudestaan, miten mä sen teen. Painele vaan jotain nappeja randomilla, kyllä se sitten toimii. No niin, ja sitten vielä yksi. No mä kävin jo kaantamassa sen ajan säästämiseksi, kun sä vaan säädit siellä. No niin, nyt mä voin viedä Dimitrin elämästä 5 minuuttia, kun se korjaa Facebook-profiilinsa. Mä oon Nero. Ahaha. Nyt sä ja Murray menette viinikellariin. Siellä te hakkaatte juoppoja ja sä otat kuvia Dimitristä. Mitä järkeä tässäkin oikein on? Ne juopot tappoi mut CS:ssä ja mä haluan tietää, miten Dimitristä tuli niin rikas, jotta mustakin tulisi rikas ja mä haluaisin nubbata teidät 2. Okei, mä teen sen. Mut ihan vaan siksi, että mä tiedän, ettei susta kuitenkaan yhtä rikasta kuin Dimitristä. Bentley käski meidän hakata noin juopot. Joo, ne tappoi sen CS:ssä. Paska, tekosyynyt käy mulle. Let's tapetaan ne. Mä alan nostaa sulle porttia, et sä pääsit yli. Aukesan se. Mä en mahdu tosta reiästä, sun pitää mennä yksi. Se on ainakin 5x5 metriä, et sä niin läski oo. Mä vaan en jaksa hyppiä ympäriinsä kuin joku ADHD durahilppu. Se on sun hommas. No ja sitten vaan ottaa niitä kuvia. Otas niitä kuvia, että päästään joskus poiskin täältä. Dimitrilla on tosi luotettava sähköasentaja. Toikin generaattori lilluu lätäkössä, vesilätäkössä. Sehän voisi tappaa kaikki tällä alueella. No tossa on Dimitri. Sen kävelytuolista päätellen se housut hiertää ja pahasti.
Ton takia siitä tuli rikas. Se sivelee kaikki sen rahat sen onnensukilla, ja sitten kun ne sijoitetaan johonkin, ne tuottaa 3 kerroin rahaa takaisin. Voi hitto, se on Nero, miksi mä keksinyt tota? Just niin tyhmän kuulosta, että mäkin ihmettelen, miksi et sä keksinyt sitä. Nyt mä näytän teille kuvia, missä te ette tajua hevonpierun vertaa. Okei, eli meidän pitää viedä Dimitrin onnensukat, jotka näkyy tässä. Mutta valitettavasti täällä on taskulamppuja ja vartioita. Eli meidän pitää joskus tuhria koko tää alue, ja tää ei taas liittynyt keikkaan millään tavalla. Eli ekaksi meidän pitää stalkata Dimitriä ja saada vähän infoa. Eli ekaksi Sly vietään mikrofonilla varustettu sapikikkareen Dimitrin toimistoon, ja me voidaan kuunnella kaikkia, mitä se sanoo, ja pistää kaikki Facebookiin. Sen jälkeen Slyn pitää stalkata Dimitriä, niin ehkä sitten siitä tulee vielä hullumpi kuin se on nyt, ja kuten näette, se on jo aika hullu. Sitten mä vien sen onnensukat, ja musta tulee rikas, ja mä voin dumpata teidät. Mä oon Nero.